Hyvät herrat, en aio väsyttää teitä enkä varsinkaan itseäni niillä lukemattomilla syillä, jotka tekevät elämisen tässä kaupungissa täysin mahdottomaksi. Kaikki tietävät ne olosuhteet, joissa olemme joutuneet viettämään lukuisat keväät. Elokuvan maahantuonnin kuihtuminen ja festivaalisuosikkien puute. Puhumattakaan kesän aivottoman supersankarihötön lähestyvästä uhasta. Tässä kaupungissa on enemmän Netflix-tunnuksia kuin missään muualla maailmassa. Meitä pidetään pilkkanaan. Ikään kuin emme ansaitsisi parempaa. Tiedän, että myös te osaatte tarvittaessa jossain määrin arvostaa itseänne. Siksi me olemme täällä. Itkuvirsien aika on ohi. Lähdön aika on koittanut. Olemme kaikki kuulleet lapsena vanhempiemme puhuvan Espoosta, tuosta luvatusta kaupungista, joka on kuuluisa tasaisista, leveistä kaduistaan ja raikkaista elokuvajuhlistaan. Juuri sinne me lähdemme tänä iltana. Ole hyvä, Frank. Kiitos, Frank. Koska olemme tunnetusti varattomia, olen järjestänyt kuljetuksen kaupungin äärimmäiseen keskustaan, josta jokainen jatkaa matkaansa eteenpäin omin avuin. Osa idästä ja osa pohjoisesta. Tarvitsette vain kulkuneuvon. Minulla on Segway. Minulla on tandempyörä. Tarvitsemme soutuveneen. Emme ole matkalla Eestiin. Parhaiten pääsemme pohjoisen kautta. Viemäriverkostot ulottuvat tunnetusti Suomenpankin alta Tapiolan suihkulähteeseen asti. Tarvitsee vain seurata rahaa. Minä en osaa uida. Osaatko sinä, Frank? En. Menkäämme siis uiden. Ehdotan, että otamme kaikki 13 pikavippiä ja hankimme itsellemme autot. Autojen avulla voimme ryhtyä Uber-kuskeiksi ja maksaa pikavipit takaisin. Ja kun olemme sivistysvaltion kunniallisia kansalaisia, voimme huoletta kävellä pitkin länsiväylää ilman häpeää. Minulla on ratkaisu. Otetaan metro.